Täällä on ihan saatana kylmä. Varmaan on 20 pakkasta. No niin pojat, se on nyt satanut lunta. Se on lumitöitä. Arvotaan se kone. Ei, ota sä, en mä peli. Ota sä. Ei ku. Ota sä. Ota sä ensin. Ei ku. Ota sä. No, ai mä. Ota sä ensin. En mä anna. Ota sä. No, kumpi. Voi perkele.